pelaajat. Sieltä, kuka tulisi seuraavaksi pelaa? Hause taitaa syli. Pysyä ja syliä vastaan. Minäpä vaihdan sitten. Survival! Lucas! Nyonse. Kuka on Nyonse? Nyonse. No niin, Hause menee nyt Aikilla. Kuule, mä teen nyt tällasen tempun, koska tää rupee mua ärsyttämään. Joku, eikö tää sopu? Mitä tein nyt tälleen? Se on paljon helpompi täältä. Näin. Nyt on hyvä se. Sitten jatketaan, eli tota, niin, pistetään tuolla. Veikkaan, että vetiks ne jo KPS? En nähnyt, ehkä ne vähän bännittiin. Ehkä. Tai sitten juuri bännittiin FDSMSville. Taivonen sitten meni bänniin ja... Nyt hän miettii vielä toista bänniä. Ilmeisesti Dreamlandi kun... Ehkä! Ei miettii mitä animea kattoisi. No joo, kyllä juurikin näin. Niin kuin Kekkeri sanoi. Siitäkin kannattaa aina miettiä. Nyt mä veikkaan, että Hausen pitää nyt päättää Lylatista, Duck Huntista, Battlefieldista. Mä ainakin samaan aikaan sitä kannattaa piirellä. Kekkerin hiero, tää on parasta mitä on koko Euroopassa. Kappa Pride. Look at that battle. Mihin ne meni? Ne meni kuule Battlefieldiin. Mitä mieltä matchupista? Sen mä tiedän pari juttua tästä molemmista hahmoista, että alussa Ike spammii grabia ja heittää ylös ja heittää fairit. Ja sen lisäksi, että hän tekee sitä, on se, että hän spammii paljon nairia, kun hän lentää. Niin saa siitä jatkettua, mutta... En mä tiedä, että se molemmilla on tosi järjestettävä. Joo. Se on totta, ja grabi on tosi hyvä tuolla Lukasilla, se täytyy sanoa, ja auttaa toi kärmettäis recoveriksi paljon. Mut se mitä tämä niin Lukasi hyötyy näistä, tai siis tästä splattihommasta on se, että sillä on niin helppo pitää aerial gamea sitten kun se saa sen downdrop kompon. Ikinä tosi vaikea päästä sieltä ylhäältä. Et siis siihen pitää keskittyä. Muuta kuin... Paitsi! B-reverse neutral B! Ja tuota... Joo, ja nyt... Se on kuitenkin helppo panistolta Ikeltä siinä kohtaa, jos Lukasilla on mennyt hyppy, eikä pääse vetämään tuota grabia, mikä äsken näitti tosta. Niin siitä vaan, kun voi... Tai sitten B-neutraali, se kuitenkin osuu sinne alas. Siinä kohtaa Lukas-pelaajan pitää tajuta se tilanne siinä ja vetää sellainen angle cement siihen letkelle, koska Lukasilla kuitenkin on niin paljon varinanvaraa siinä. Niin osuu seinä ja sitten uudestaan. Niin. Paitsi tässä kentässä mä veikkaan, että... No mä en oo varma. Mut siis se mä menen justiin tota, kun se on tommonen toi... Se on niin kulmikas, tiukka toi. Et kato, kun jos sä vedet sen appiin uudelleen, niin se voi osua siihen seinään. Siis mä pelaan secondary kulkaan, niin mä jotenkin muistasin, että tässä on semmonen, voi olla väärä. Final Destinationissa se on ainakin mahdollista, sen mä tiedän. Se on niin tiukka se käännös. Ja Abdrovi tapuaa. Ei, se haluu vetää kunnon iso pääkuhu. Onks tolle huuhalle niin? Sille ei oo. Pieni pää. Ja siis Lukasilla täytyy sanoa, että niinku paras grabby game mitä on koko pelissä, koska siis sillä on 3 kiltrovia ja 1 kombotrovi. Sillä ei ole niinku yhtään. Niin. Sä saat aina päättää. Alas trovista saa kaikenlaisia komboja. Niin, ja myöskin kiltrovi, jos sä luet sen. Niin. Mut sen peli nimenomaan kusee siihen, että sen toi...
No, tarkkaan juttuen on se, mitä mä ainakin oon huomannut ite kun oon pelannut, niin joskus on tosi vaikea saada niinku sitä approachia. Siksi mä yleensä pelaan tota Lukasia sillä, että mä annan violetin tulla muualle päin. Joo. Kun siis, joo, just toi PK Fire olisi hyvä siitä. PK Fire ja toi Fire. Koska siinä on distance. No hyvä, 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 hyvä lukuhauselta, että täytyy sanoa. Nyt tulee taas tämä tilanne, että on kaksi tokkia toisella, toisella yksi tokki. Ja nyt sieltä, se oli hyvä DI, tossa näkyy. Hause luuli, että menee kauemmas, mutta ei, se veti vastaan, niin siitä tuli. Ja Downsmash tulee, ei, aika hyvä. Mutta mua toteutuu vaan sitten loppuun. Tässä nyt bräkappaa damakee toi Ike, mutta silleen. Mä veikkaan, että Syli yritti äsken tossa tota down airin vähän upsmas, koska tekee sitä aika usein. Se on semmonen, se on aikamoinen hard read, joo. Tulee, joo, sitten up. Noin. Mut se ei tapa, ei ainakaan noilla rakeilla. Joo, siinä. Joo, mä tap, up, rovi. En oo itse. Voisi ehkä tappaa pikkusen rake. Siis toi on niin tiukalla kyllä, no nyt tappais kyllä. Siis tosi hyvin saa damage. Sitten tosi yritti lukea. Oi, se pelasti sen. Mut sitten. Joo, okei, se halus vaan sen. No, aika hyvin pelattu hausa. Tai täytyy sanoa, että siis ensin veti koko ajan sitä damagea. Siis sä pelas silleen tosi tarkasti niinku sen liikkeet, se ei menny niinku silleen tyhmästi tekemään. Ja niinku House ei kommita nyt tossa lopussa oikein niinku mihinkään turhaan. Käytti jabeja niissä kohdissa, missä ei paina sen tuplaklikki. Sitten tuon Hauselle, elikkä se on voi jumala, katva täysin, se on toisella puolella. Jees, peli jatkuu Down and City. Mitähän se olisi bändi, mutta mä en yhtään tiedä. No, joka tapauksessa me mennään Downen Cityin tän painotestiin. Mä haluaisin nähdä boost-tool-kompa molemmilta nämä henkilöiltä. Et siis kuitenkin Ikellä on boost-tool-kompa. Hause on sanonut, että se ei osaa tehdä siinä. Se on down trovi into boost-tool ja downer. Ei, ei oo silleen... Se ei saa sillä hyvää hankkeella. Niin se just... Näittekö? Siellä upsmashi tehtiin, ja koska animaatio meni ylemmäs maasta, niin Ike veti down tilti ja meni ohitte. Se oli täydellinen väistö. Eli täydellinen väistö. Oi! Hausee ei pelaa. Siellä on Bogchan. Ei vaan. Volterkin. Uus maini! Uus maini. Sitten upbeatta taas käytetään. Niinku, siis ei tossa voi... Pääsee vielä. Okay. Appi olisi ehkä pitänyt vielä tehdä mun mielestä. Ja jos ei sitä sitten... PK Fire olisi ollut toinen. Se olisi tänne sitten vähän kauan. Toi oli hyvä. Ja siitä sai... Ei ihan tappanut. Aika riski PK Fire. Ei ole nähty yhtään, että haus käyttäisi eräksyniä. Ei oo, ei käyttänyt. Ihan helposti, joo, todellakin. Ja toi on yksi grabireuna. Ja siis tässä huomaa, että se näköjään toimii tosi hyvin toi, kun Hause ei saa scrappia, niin se käyttää sitä down tilttiä, niin ei ihan tappanut. Mutta se käyttää sitä down tilttiä ja saa sitä fire, sekin on tullut. Et siis, no low crossilla tosta. Ei tapa vieläkään, nyt, ei tappu se, tappu se. Ei tapa vieläkään, katsotaas. Tässä. Nyt mä veikkaan, että... Seuraavaksi Syli haluu keskittyä siihen, että se saa grabin kyllä ihan täydellistä. Sais helposti 30. Niin. Tai sitten justi tolle, että hän hävetti sitä sairia, mutta... Ja appi, tuleeko PK Fire? Ei tullut PK Fire, siitä sais helpon damage. Okei, oli sanonut sillä, että se ei pitää mun
Aa, se oli täys luku. Nyt on sylillä paine, koska tää voi olla potentiaalinen viimeinen peli. Eikä Afrovi tapahtu. Ja tää voi olla jos on ehkä ja koska tässä nähdään, miksi Lukasi se kärsi joskus neutraalissa, kun se crappi on oikeesti liian pieni tossa. Ei juman kautta. Alright. Mutta kuitenkin tässä niin nyt on varmaan se tilanne, että joo, Big Fire ei pääse. Tässä näkee justiin se, että kun mä sanoin siitä aikaisemmin, että siis toi Big Fire on tosi hyvä siinä, kun toi ikäkäyttäjä esimerkiksi appiita, mutta se toimii myöskin kyllä tuohon sivupeliin. Ja Ikellä on tosi paha, jos se ei ole suoraan kallalla tai yksinkin tuolla yläpuolella. Se on tosi unsafe sieltä siinä kohtaa. Niinku tossa äsken käy väliltä. Ja se oli siinä. Ai katso. Se vie 2-0. No se on vaan silleen, että jos jotkut nyt tuli tähän, niin sinne what? Eli viime unionissa tää sama matchup oli ja Hause hävis, niin onneks olkoon hänelle. Joo, että nyt Demas demoninsa defeatas. Syli todella meni tälle ja tällä kertaa, mutta